Asemalla palotorni hälytyksen huus. Ei ollut maanantai eikä kello 5:30. Jo palomiehet rynnistävät kohti asemaa. Kulkuneuvot silloin vaihtaa maisemaa. Palopori, täällä merikarvia. Onko osoitteena Tuorila vai Harvala? Sen keskusneiti selvittää nyt autot liikkeelle. Ei kerkiä jätkät edes kuselle. Kipinäkehto on paras paikka tää, missä palomiehet saa joskus levähtää. Kipinäkehto saa tulla kuka vaan, jos vain osaa liekit sammuttaa. On vauhdissa nyt Kivilahti sekä Rantanen, Lemmenranta, Lindeenit ja Erkki Toivonen. Joka autossa on kuski, joka kääntää rattia. Ei tarvitse seksi Mattia. On tulipalo, hukkuminen taikka kissapuu, niin joka jätkä asemalta kyllä kerää luus. Taas uppopumppu ojassa on metsävalkeessa ja Rantasella voimaa valkeissa. Kipinäkehto on paras paikka tää, missä palomiehet saa joskus levähtää. Kipinäkehto saa tulla kuka vaan, jos vain osaa liekit sammuttaa. Jakolietin ruiskusuutin letku puoltoistuvainen. Runkolinjaa kaikki miehet vetää saappaat höyryten. Hetkessä taas palo sammuu niin kuin leikiten. Joken johdolla he taltuttavat sen. Kipinäkehto on paras paikka tää, missä palomiehet saa joskus levähtää. Kipinäkehto saa tulla kuka vaan, jos vain osaa liekit sammuttaa. Kipinäkehto on paras paikka tää, missä palomiehet saa joskus levähtää. Kipinäkehto saa tulla kuka vaan, jos vain osaa liekit sammuttaa.